nyt on Pepe. Ja taas on Pepe vaikeuksissa. Pepe kädet osuvat siinä Müllerin naamaan. Pepe käy todella kuumana. Nyt takaa lähtee Lapasesta. Müller, Pepe, katsokaa. Ai, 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 ai. Pepe saa punaisen. Mitä ihmettä? Ilmeisesti hän hämmentävä tilanne myöskin tämä. Katsotaanpa nyt. Pepe saa punaisen. Mutta mistä? Tästä. No niin, sieltä tulee. Mitä Pepe taas puuhaa? Aivan karmeaa touhua. Ihan oikein käy siinä puskemassa päällä kentäpinnassa istuvaa Mülleri. Ei vaan kasetti kestä. Ei kestä Pepellä kasetti. Miten on mahdollista, iso mies? Nyt on kikka tulossa.